Sitten olisi tämmönen ihme Dubai-suklaahommeli, joka on joku 11 €, niin testataan tämmönen sitten, kun piti ilmeisesti tämmöisen sitten testata ja joku 11 € kun tämä maksaa. Miten tää on muuten? Jännä tämmönen folio tässä. Karhea. Karhea folio. Mitä nyt sitä teet? Joo, tämmöstä. Ja sitten kun... Joo, siellä on sitä mantelia. Eiku mitä tää on? Jotakin pähkinänseosta testistä. Onko se niin hyvää, kun niinku sit on hehkutettu, että se on loppunut kaikkialta kaupoista? Dubai-suklaa. Se on pistää siellä sisällä. Kannattaako tuosta maksaa 11 €? Onko se niin hyvää? Tää vastuu vähän sille, kun on semmosia... Sillä yhdellä suklaalla, missä on sitten jotakin ihme pähkinä. No en mä tiedä mitä se on, mutta nähtuu, että se on ihan samalla. Mutta onko toi niin hyvää? Ja en mä tiedä maksaako tästä 11 €. No mä maksoin. 11 €, mutta voi sitä syödä ainakin. On se ihan, voi sitä syödä, on se sen verran, että voi sitä syödä. Meneekö jatkoon? En mä tiedä. No pistetään jatkoon.